Joo, eli tällä viimeistä viedään ja kohta on saatu lenkkeilypätkät laitettua julkiseksi ja kohta tulee siivousvideo ja terveysosio tulee kohta ja mä kattelen pikkukakkosta tällä samalla ja täällä pikkukakkoset alkoi ja mä rupesin sitä katteleen ja sit mä rupesin laittaa itselle pientä syötävää, tossahan mä söin jo kun mä tulin ennen kuin mä aloin siivoamaan vähän imuroimaan lattioita, vain imuroimaan, mä en niitä rupea lattioita pesemään, jos joku sanoo, että pesen nyt ihmeessä lattiatkin. Se ei ole mun homma pestä lattioita, vaan pikkusen imuroin lattioita. Ja ensiksi tuossa söin, katoin pakojakson. Sitten rupesin imuroimaan lattioita ja pölyjä pyyhkeen, pölyjä pyyhin, pölyjä imuroittiin pois tuossa. Ja nyt vähän laitan sitten safkaa, kun pikkukakkonen tulee ja muutenkin ajattelin, että voisi jotain vähän vielä syödäkin jotain tossa. Tommosta ja vähän siihen sipulia ja tomaattia kylkien, niin pikkukakkosen jälkeen mä rykäsen tästä sitten ton terveysosion tulille ja tästä lähtee sitten tämä ilta käyntiin tässä, että muistakaa sitten kakkosella tai MTV3:lla 21.00 muista katsoa. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä. Kohta terveysosioon.